No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt jatketaan tätä Walking Dead season 3. Ja viimeksi me tultiin sen Clementinen kanssa tämmöiseen outoon semmoiseen kaupunkityyliseen paikkaan. Ja nyt me mennään jonnekin outoon, oliko sitä johonkin aseisiin liittyvä juttu. Johonkin paikkaan me nyt mennään, että katsoo jotain, mun mielestä jotain aseita tai jotain tällaista. Että joo, jatketaan tätä nytten. Ja kiitti niille kaikille, jotka tykkää katsoa tätä sarjaa ja haluaa tätä lisää, että kiitti teille. I haven't been in a place like this since, well, you know. Oh. It's just like the old days. Oh, sorry. Listen, I gotta take care of something. Hang tight. Oh, wait. Ain't that good bar? I don't know. Why don't you make some friends? Joo, tehdään. Hankitaan kavereita. Tehdään kavereita. Tos niinku, tehdään robotteja. Okei, mitä mä puhun? Looks like someone's in the middle of a game. Niin, jatkotaan pelaamaan, mutta on vaan jättänyt se sitten. Okei, tässä on joku arcade game. Voinko mä pelaa tätä? Out of order. Jep. No ei, ehkä me sitten, niinku, toi tyyppi nukkuu, niin ei jaksa herää tästä, niin mennäs puhun näille tyypeille. Excuse me. Terve! Ah, you again. Taas. You got some moves, I'll give you that. Häh? Hold on a minute. Don't I know you from somewhere? Mä tää eka kerta, kun mä oon täällä. Garcia. Javier Garcia. For what it's worth, I think you got screwed on the gambling thing. A lifetime ban. Shit. Should have had a 20-year career. The way I see it, nothing wrong with betting on yourself to win. And that ancient history. Honestly, I don't even think about it anymore. Past is the past. Fair enough. Anyway, I'm Conrad. This here's Francis. Eikä oliks toi meidän tyyppi niinku joku uhkapelaaja? Vai mitä? Oh, actually, if you're the gambling type, game's poker. 5-card stud. I'll raise you. What do you think? Should I call or should I fold? Uh-oh. Mä en osaa kovin hyvin. Get too intimidated. I lose more all. Sillä kaks paria. No, all it takes is one good hand. Call is bluff. Eli jolo. Sit se tota syyttää meitä, että se menettää rahansa. Is that a fact? Joo. I think I'll listen to the man. Call. Uh-oh. Moment of truth. Flip him. Oh my. Ain't that a pretty sight? No niin. Good looking hand there. But not good looking enough. Oh no. God damn it. Sorry. Paljon sä hävisit, että teet taloja. Let me get you a drink for the assist. Joo, se oli mun taktiikka, tietenkin mä tuon ilmaisen juoma. Ja kiitti. Varmaan tosi puhdas lasi. That's the weak stuff. Don't turn away from me. I'm talking to you. Oh shit. Oh no. Hey, what's the point in talking when I already told you a deal is a deal and it's done. What's going on? This guy ripped me off. No niin, hakataan se. I traded him a crate of perfectly good batteries and he gave me a box of bullets that won't fire. He could have gotten both of us killed. No niin. Oh, yeah. Kusettaja. Bodyguard or something. Joo, tietenkin. Cuz I don't scare easy, all right? And I no don't niin. Respond to threats. Joo, mä oon sen bodyguard. Damn right. So you better figure out a way to fix this. Vähän pelotellaan sitten. Can't even prove those are the bullets I traded you. Oh, hey, Clem, come on. He knows the bullets don't work. Listen to him. Ooh. He's not even nervous. Ooh. Ne ei toimi. I could have died because of his bullets. Unfucking believable. Tässä nyt, No. Jesus. Joo. Tää on tosi kiva paikka, heti kun pääsee tappeleen jonkunkaan. Oh, poiket rekki. Istuppa siihen alas. No anna sitten kunnon kuteja ja vaikka anna mulle vaikka aseisia kaupan päälle, niin se on hyvä. Just give me what I'm owed. Jesus. You gotta get her under control, man. Nah. This ain't no way to do business. En mä ohjaa sitä. Mä mietin, että ois voinut lyö, mutta en mä nyt niin ilkeä oo. Which looks like bad news for you. A deal. All right, hey. Okay. All right. So, toi tuli kuulostaa tosi ärsyttävältä tuolta taas. What I need are bullets that won't get me killed. Oh no. Oh, ne luodit taisi toimii. Drop the gun.
Oh, just a prank, bro. Social experiment. I only shot because. Shut it. You got enough talking. Uh-oh, alarm horn. There's a herd out there and you're firing off a fucking. Yep. What the fuck happened here? Se oli vahinko. Okay. It was self-defense. Enough from you. Did she really have to shoot? On no, ei se edes kyllä tarvinnut. Ja se oli vahinko. Just demonstrating that the bullets he sold her were faulty and the gun went off. What are you doing? All right, outside. Joo, sorry, mutta mä haluan olla silleen, että mä puhun totta. And you? Thanks for being straight with me. Joo, ei mitään. Find Eleanor, she'll fix you up. Tell her Tripp sent you. No, mä saatiin kiva haava tohon silmään. All right. Joo, niin mä haluan kyllä olla silleen, että ehkä se riippuu vähän tilanteessa. Mä veikkaan, että toi nyt ei niin paha, jos mä kerron totuuden. Mut sitten jos jotkut saattaa silleen, että joku kuolee sen toki. Try and get some rest, okay? Thanks, Eleanor. Näkin, tää on se Eleanor, eikä. Meillä on haava tossa naamassa, että saisiko laastarin kiitti. Mielestäni semmonen, missä on perhosy. Eiku. That looks like a nasty cut. Oh, that must have hurt. You come to the right place. Joo, ois nähnyt sen toisen tyypin, sai luodin kalloon. Yeah. Missä aikli mun nenä vuotaako? Allergiat. My name's Eleanor. Joo, mä huomasin. Call me Javi. A little lower and you might have lost an eye. Nää. Sen takia meillä on kaksi. Something you wanna mess around with. So this is not a good thing we have got to. Hey, kato, me ollaan samalla altapitoilla havinko. I bet it looked pretty badass with an eye patch. Joo. Hey, arr, matey. Don't joke. No ja sit. Anteeks. So, I have to ask. Is it true? What's that? Mikä? I heard you were with that girl, Clementine. You put a bullet in some guy's brain over in the hangar. Joo. Don't act so surprised. News travels fast around here. Yeah, you heard right. That was me. Nothing like making new friends, huh? Tosi kiva. Why is it always the pretty ones who are causing the most trouble? I've never understood it. Emma. See, that's where you got me wrong. Nee. I'm the furthest thing there is from trouble. Yeah. Well, we'll see about that. No, nee, oliks minut ongelmissa. Pull the trigger. But that girl, Clementine. Mitä siellä? There's something cold behind her eyes. I don't know. He was just a scared kid. Sillä on vähän ongelmia. Mä en tiedä. That's for sure. Se on. She wears it on her sleeve. Tätä. In my somewhat professional opinion. Se on nähnyt vähän juttuja. You said it. She on ampunut se linja. She's helping me find my family. Kaikkea. Jos sitten nähnyt aikaisempia pelejä. Oh shit. Sorry. Her family to make it this far. Not everybody gets that. No, you know how family is. Yeah, I get you. Okay. Let go of me. There you go. Moro, Clementine. Trip, what's going on? Clementine and I had a little talk. He's letting us leave once the herd passes. Onne. Oh, I'm gonna do more than that. Heti meidät potkita. I'm gonna tell you two to that junkyard myself. Because frankly, I don't want her anywhere near this town. Okay, no ihan jees. We'll leave sometime tomorrow, when it's safe. You two can spend the night here in the infirmary. I'll see you in the morning. Ehkä me löydetään tää Havin perhe. Look, jos ne on vielä siellä. Maybe there's another way. We've got a rear gate down at the other end of the airfield. We don't use it much, but well, we could leave tonight, all three of us. Slip past the herd, get a jump start on reaching that junkyard. Kuulostaa mielenkiintoiselta. You do that for me. Well, you told me you weren't in any trouble, so I'm gonna take your word on it. No, en mä mun mielestä oo missään ongelmissa. Think about it. Paitsi niitten yhteen tyyppien kanssa siellä, jotka hyökkäsi sinne junkyardille. Mutta on varmaan kuollut ne tyypit, toivottavasti. Joo, vois kyllä lähteä mahdollisimman nopea. Yeah, she's... She's something. Yep. The thing is, I still trust Tripp more than I trust her. Okay. It's your call. Once we get to the junkyard, I get my van and we go our separate ways. No, en mä tiedä, että mennäänkö.
Joo, me mennään nyt heti. Koska mä haluan lähteä tällä. Niin. Koska ne vet on siellä varmaan, niin minä aikin mä päästään sinne sen paremmin. Instead you threw me under the bus. Sorry. Basically sold me down the river earlier. Mä kerron vaan totuuden. Doesn't include me lying for you. You attacked him and then you murdered him. I didn't mean to. I had no idea the gun would go off. Niin. Se oli vahinko, mut niinku. You can never really count on anyone else. Clementine, älä nyt. No okei. Okay. No mä anna sitä pakettiautoa, koska mä en kyllä halua antaa sitä pakettiautoa sille. Catch as much sleep as I can. Joo, no mä lähden tästä pian. Good night. Näitä. Uh-oh. What? Mikä se oli? Se on mustavalkoinen. Aa, tää on flashbacki. Aa, tässä on tää, sillä on tää AJ. Alvin Jr. Hetkinen, mitä sillä kävi? On oma plotta. Pupu. Ammutaan pupu. On, no saakeli, Alvin. AJ. Jep, AJ. Shit, fuck. Me yritetään metsästää täällä. Se oli meidän ruokaa. Osaatko tää... Mitä sä opetat niinku ton puhumaan? Okei, sä puhut sille, mutta... Osaatko se puhua? Seurataan sitä pupua. Nyt AJ. Shit, fuck. Ai, sepä pupu. Saatte sit siellä ketään. AJ, stay here while I find us dinner, okay? Se varmaan tosi vaikee. Tell me you understand. Joo, on ihan chill, ihan chill. Mut niinku kuin vaikeeta. Oo rohkee, AJ. Mut kuin vaikeeta niinku ton ikäisen kanssa pärjätä. Miten se on pärjännyt niinku, se oli vauva silloin kun kakkonen loppu. Miten se on pärjännyt tohosta, minkä ikäinen toi 1 tai 2, 3. Mä oon huono ikien kanssa. Okei. Okay. Vähän häiritseekö se itkeä, mut... AJ, me saadaan se pupu. Oh no, en mä halua. Oh no. Oh. No niin, tää on loistava tilanne. Menkää pois sieltä. Boom. Hyvä, se kuoli. Ja sitten boom. Toivottavasti meidän takaa ei tuu ketään. AJ, chill. No! Ai saakin! Ai! Mullakin on jäänyt käsi oven väliin. Ja se ei tullu kovin kivalta. Mä otan tän kiven. Do you smell what the rock is cooking? Jos sä kuitenkin Dwayne Johnsonista. Saaks sitä ovea auki? Wow! Avaa se ovi. Oi saa, se kyllä sattuu ihan saakelisti. Ja se voi tehdä aika paljon. Mitäs mä ei sanonut? Oh. Tää saa murtua. Oh. Okei. Okay. Joo. Kiva tämmönen flashback. Musta tuntuu, että noita tulee niinku enemmän. Sun's up. Chip's probably mad as hell by now. Onks se... What do you think he'll do to you? Se sorma niinku... Jaa, se varmaan otti sen sormen pois, ja sitten jätettiin ottaa pois. Damn. It was for like 5 minutes, and it fizzled out fast. But he never really got over it. Not that he's weird about it or anything. You can do better. I think you can do a lot better than that. Are you being serious? You know what I mean. Guys, that's the place. Oh, nice. Ja noin hevosta kyllä tosi kiva. Mä tiedän miten hevosia voi säilyttää noin kauan. Tai silleen, että ne pysyy hengissä. Tää on kanssa zombihevosia ollu. Semmoinen olisi cool. Guns out, yeah. If you insist. Ja siinä on kuollut zombi. Ja vähän muutakin. Jesus. Must have been hundreds of them. Ai kun niin. She'd know how to get shelter.
Toivottavasti. Candy bar! No! Et, se on mun! Mulla on nälkä, mä en oo syödy tänään ollenkaan. Okei. Saakeli, me otetaan tää. Ja huitaistaan tätä kalmaa. Ja hajaa! Okei. Okay. Noni. Nyt mä saan mun... Mariana's tape player. Ah. Se oli tape player. Kuitenkin siinä oli candy bar jossa. Käy, se on Engissä. Nice. Okei, okay, missä ne kaksi... Missä... Missä ne muut on? Jop, you did good. Niin. Ehkä hyvä, että se oli piilossa eikä ole silleen, että joo, onks tää ketään? Ja sitten se zombi vaan tulee. Once the mortals couldn't see me anymore, they just passed by. Kate and your brother, where are they? We got pulled apart when that huge bunch of muertos showed up. Niin kuin sanoo, zombien muortoksi. Kses, mä en saa Let's go get your brother back, sweetie. Oh no. No niin. No, pakua ainakin ihan paskana. Vaikka että Clementine ei halua sitä. No sign of them. They must have seen it like this, then gone someplace else to hide. Mitähän mä löytän? Tai löytäis ne. Kuka starttaa tota autoa? Oh, se on siellä! Okei, okay, mitä me saadaan noin monta tapettua? Niin. Ei täytyy varmaan niin huoneen ampua, mut kuitenkin. Oh, terve! Boy, get wrecked! Terve sinäkin! Mä vaan rektaan nää kaikki. Neljä... Täällä on nopea näissä. Tää on aika helppo hoitaa. Ei enää kuin kolme. Kaksi. Yksi. Boom. Älä avaa sitä ovea. Hyvä. That's very nice. You found us. Hey, hey. Jep, it's okay. Tietenkin. I got you. You happy to see me? Ai, olla. No. Clementine se taas olla vähän vittu. I think we get a pass. No niin. I wanted to come after you. I swear I did. You don't have to snot all over my shirt about it. Hyvä, että kukaan ei kuollut. We were dead. Like, never gonna see you again dead. We only had a couple bullets. No niin, se on nyt ohi. Nytten me mietitään, että me nyt tämän, koska meidän auto on paskana. Yeah, I know, but... I was just so scared. I'm here now. You don't have to be scared. Yep. Meikä hoitaa. Näetkö kun mä rektasin noita zombeille? You hurt yourself. I must have scraped it in the truck. Didn't even notice. Hey. At least it's not a bite. Toivottavasti ei oo mikään semmonen. Oh no. It's okay. I'm a doctor. I'll clean it here, then patch you up back home. See? Better already. Noin vaan. Ota ihan haava katos tosta. Okei. Mä seuraan talouspaperit on kyllä aika hyviä. Se on meidän kaveri toivottavasti, koska se haluaa ryöstää meidän auto. Hi there. Glad I was able to help. Well, we're very grateful to you. Really. There's a town nearby. It's safe. I like the sound of that. Hetkinen. Niin, mutta kun Clementine ei päästetä sinne. Oh my god, Javi, do they have hot water? Even like lukewarm water would be okay. Älä oo varma, sit paikka näyttää aika... Don't get your hopes up too high. Ruosteiselta, yhtä ruosteiselta kuin tää paikka. Well, whatever they've got, I'm sure it's gonna be great. Joo, siellä on semmoista, siellä on niinku juotavaa, mikä on niinku yhtä hyvää kuin pesuaineet. Sitten siellä on huijareita, aseita ja kaikkea. Joo, meikä on aika onnekas. When we get back to Prescott, you still owe me a working ride. Fine. Forgotten about our deal.
You couldn't have known what happened to your van, but still, I need some way out of here. Mä ois kiva, että sä pysyisit. You know, considering... Se on aika nice. Considering what? You came all the way out here with me. Niin. Yeah, for the van, not for cool. Sä kulkeet vielä siellä. Kö? Toimiks ne? Niin joo, mennään tuo. Mut missä se karkki... Tai se... What the fuck? Yo, what the Joo, no niin, nyt. Joo, ne vaan niinku ampu se. No niin. Javi, we can't leave her. Jep. Et mik idiotte, et juokse siihen. No niin. Et kuole se. Kaikki oli niin hyvin tossa vähän aikaa, mutta nyt kai... Sä et juokse vielä enää sinne. Et. Mä menin tässä. Oikeesti miksi te ootte nää idiootteja? Mä autan sua. Mäkin olis te idiootteja. Mä kaikki idiootteja kesken. Eiku. Ollaan nyt kaikki idiootteja. Sori. Jostain. Au, ei osu, miksi me jostain niin hassusti? Go! Joo, se on kuullu. Oh, tää tulee, joo, se selvii. I know, Javi, and there will be time for all of that, but not right now. Okei. Okay. I need to get Kate back to Prescott so I can help her, which means we have to go. No niin, meidän pitää mennä. We have to move before they start shooting again. I can't leave her like this. Emma woke up. Lähtee. That's not gonna bring her back, Javi. Now get up. Meidän pitää kyllä lähteä. Koska no lähes saakeli hyvä tosse, että meillä on niinku pari pistoolia haulikkoja sarja. Oh fuck. Nyt tulee päätöksen aika. No, Javi, you have to come with us. Oh. Mut Clementine jää tänne. Ei. Mä lähetään. No okei, katsotaan miten Clementinella menee. Että toikin on tosi paha päätös. Kyllä me varmaan voitais jäädä, kun niitä on niin monta. Clementine on tänään yksi. Mut se kyllä hoitaa ne aika hyvin. Et kyllä se varmaan pärjää. No. Clementine, suojaa sitä. Jesus. No ei niitä taida olla enää hirveesti. Ja nyt tulee zombie. Ehkä Clementine senpä hoitaa. Ja noi tyypit on vaan niinku idiootteja, mitkä jää vaan paikalle seisoo ja kuolee. Älä sano, että sekin kuoli nyt. Okei. Niinku mitä tossa edes tapahtui? Kaikki meni niinku 0-100 tosi nopee. Ja sitä yhtä niinku vaimuttiin päähän. Ja sit se yks vaan juoksee ja... Tässä loppuu ensimmäinen. Tää seasoni. Did you stay at night at the junkyard? Ai jaa, me jäätiin, mutta aika moni ei jäänyt. Okei. Sitten... Kuinka moni ampui sen kuski? Ai niin joo. Me ei ammu, mutta aika moni niin kuin ei ampunut, se on hyvä. Aha, me tehtiin tässä vähän huono. Okei. Okay. Joo. Se oli vähän, tai me tehtiin eri lailla kuin muut. Tää oli tasainen, tää oli niinku 50 ja 50, mutta niinku pari 0, jotain prosentin määrällä. Niin me mentiin Eleanorin kanssa. Aika tasainen niinku, että mentiin eri tyyppi. Ne meni niinku, toiset meni sen miehen kanssa. Aha. Tässä aika moni jäi. Se oli aika vaikea päätös. Yhtään tietysti mä oikein päätöksen, mutta se on teidän mielipide, että voitte kertoa, että mitä te olisitte tehneet. Tässä näkyy ne. Ja continue. Okei. Tässä on nyt tää ensimmäinen episodiko tästä
season 3 Walking Deadistä. Ja tossa lukee niinku Purchase Season Pass, mutta mä ostin tän pelin. Ja sitten siinä tuli se Season Passi mukana. Ja kun mä menen, jos mä klikkaisin tonne, että osta Season Passi, niin se lukee, että ostettu. Mutta sitten kun mä yritän pelaa, mä yritän hoitaa jotenkin noin jutun, että mitä, että mä pääsen pelaa tätä seuraavaa episodia. Mutta, että kertokaa mielipiteeni tästä lopusta, nää on yleensä aika dramaattisina loput ja tälleen näin. Että kertokaa mielipiteeni tästä jaksosta, jotka katsoitte tähän asti, niin oikeasti kiitos teille, jotka tykkäätte katsoa näitä videoita. Ja jos tykkäsit, niin muistakaa, että tykkäsit, jatkaa kanavan, saa tähän lisää. Mä oon Kossu 007, moro, loppureilis.